Nimeni on Ilkka Herlin ja olen yksi BSAG-säätiön perustajista ja Cargotec Oyj:n hallituksen puheenjohtaja. Olen tehnyt Itämeri-työtä vuosikymmeniä, samoin kuin työtä ilmastonmuutoksen torjumiseksi ja biodiversiteetin eteen. Toisaalta työssäni olen perehtynyt merenkulun ja logistiikan ongelmiin globaalisti. Cargotec on maailman johtava logistiikkaratkaisujen toimittaja maalla ja merillä ja konttiliikennesatamissa. Itämeri tunnetaan pahoin saastuneena ja monista ongelmista kärsivänä merialueena. Sen ongelmia ovat rehevöityminen, biodiversiteettikato, happamoituminen, lämpötilan nousu ja niin edelleen. Nämä Itämeren ongelmat ovat samalla globaaleja ongelmia, ja miksi Itämeri on näissä edelläkävijä johtuu siitä, että vesialue on verrattain vähävetinen ja toisaalta murtovesialue, joten se muodostaa omintakeisen ekologisen kokonaisuuden, joka nyt on vakavasti uhattuna. Tästä syystä toiminta Itämeren ongelmien parissa on ollut tietynlaista edelläkävijyyttä ongelmien parissa toimimiseen globaalisti niin maalla, merellä kuin ilmassa. Toisaalta tiedän Cargotecin hallituksen puheenjohtajana, että merenkulun turvallisuus on keskeinen tulevaisuuden tekijä, mitä se on ollut myöskin menneisyydessä. Tämän tiedämme myös Itämereltä. Se on harvinaisen vaikea merenkulun alue johtuen tästä samasta mataluudesta sekä karikkoisuudesta. Itämerihän tunnetaan myös laivojen hautausalueena parhaiten säilyneistä hylyistä kautta maailman. Itämeren ekosysteemi on hyvin herkkä ja kaikella, mitä laitamme tai päästämme mereen, on merkitystä. Tämä on tiedostettu laajemminkin ja globaalisti. International Maritime Organization on laatinut monia globaaleja rajoitusmääräyksiä erilaisille päästöille. Näistä mainittakoon rikkipäästöt, tulevaisuudessa CO2-päästöt. Lisäksi Suomi on erikseen sitoutunut puolittamaan liikenteen kasvihuonepäästöt kotimaassa vuoteen 2030 mennessä ja keinoja kokonaan fossiilittomaan liikenteeseen etsitään. IMO on luokitellut Itämeren erityisherkäksi merialueeksi, joten on selvää, että kaikenlaiset päästöt ja muut tekijät vaikuttavat suuresti mereen. Viimeisin ilmeinen riski Itämerelle on meren lämpeneminen, joka onkin ollut huolestuttavan nopeaa. Tässä mielessä ilmastonmuutoksen vastainen taistelu on keskeistä myös Itämeren kannalta. Cargotecin hallituksen puheenjohtajana olen huomannut, että ympäristötyö ja firman strategian painotus ympäristöongelmiin on herättänyt hyvin myönteistä vastakaikua asiakkaissamme. Valtaosa maailman rahdista liikkuu meritse. Tämä tietenkin tarkoittaa myös sitä, että suuri osa maailman CO2-päästöistä tulee meriliikenteestä. Tarkemmin sanottuna on arvioitu sen olevan noin luokkaa 7%. Itämeren kohdalla meriliikenteen päästöillä on vaikutusta myös Itämeren rehevöitymiseen. Vaikka maalta tulevat ravinnepäästöt ovat suuremmat, on kestämätöntä, että rahtialusten harmaita vesiä ja ruokajätettä yhä lasketaan surutta Itämereen sitä rehevöittämään. Vaikka maailma on pandemian myötä hiljentynytkin, meriliikenne ei ole pysähtynyt, sillä tietenkin jatkuva yhteiskunnan ylläpitäminen vaatii tavaranvaihtoa. Näin ollen meriliikenne on nykyisen elämänmuodon perusta, mutta sille lankeaa myös erityinen vastuu toimia mahdollisimman ekosysteemiä kunnioittavasti ja ilmastonmuutosta pahentamatta. Itämerellä näemme nämä ongelmat edellä kuvatusti kärjistyneinä, joten meillä on erityinen syy ja velvollisuus työskennellä Itämeren piirissä turvallisemman ja päästöttömämmän
merenkulun hyväksi. Tästä syystä me olemme BSAG:ssa ottaneet asiaksemme edistää myös meriliikenteen turvallisuutta ja päästöttömyyttä. Koska sääntely etenee hitaasti, tässä vaiheessa edistämme vapaaehtoisia toimia, jotta meriliikenteen harmaat vedet ja ruokajätteet saadaan asianmukaiseen käsittelyyn maalle. Hanke toteutuu Euroopan meri- ja kalatalousrahaston rahoituksella. Kiitos siitä. Minä rakastan Itämerta ja nautin siitä kaikissa sen muodoissa. Purjehtien, kalastaen, linnustaen. Itämeren terveys ja elämän mahdollisuudet ovat minulle elämän asia. Toivon, että me pystymme tälläkin foorumilla edistämään Itämeren parasta.